Särkevään keli tää, missä mä oon täällä. Tää on lunta ja on kylmää. Sitten mä rysäytin mun aluksen kinokseen. Voisitteko arvata, että liekinheitin sulattaa tätä lumimaastoa aika nopeasti? Onko näin? Jännämpi. Ja sitten tommoset, mitkä tuottaa tommoista jäädytyskenttää, kun ne ylikuumentaa, niin sitten ne lopettaa sen jäädytyskentän tekemisen. Joo. Tässä on vain sen yksi vika, että mulla on kaksi lämmitintä, jotka lämmittää yhtä palaa yhdessä. Mutta se pala ei ole toi lämpömittari. Elikkä siinä vaiheessa...